Emma Koistinen on ja tällä hetkellä 400 metrin aidat on päälaji. Lajisi on vaihtunut pikaaidosta 400 aitoihin. Mitkä syyt johtivat lajin vaihtoon ja nähdäänkö sinua vielä juoksemassa pika-aitojakin? Molemmat aitamatkat on ollut pitkään ja koko ajan mukana ja oikeastaan sitten se 400 metrin aitojen kisaaminen siirtyi näin pitkälle sen takia, että siinä tuli sitten pidempää sairastelukierrettä. Sitten 1,5 vuotta sitten syksyllä tuntui, että nyt alkaa terveystilanne sallia sen, että voitais ottaa sen lajin harjoittelua mukaan ja katsoa sitten kunnolla mihin se vie. Ja sillä tiellä ollaan nyt ja tuntuu tällä hetkellä nyt siltä, että siinä on vielä enemmän kehitettävää ja sillä tavalla omalta jutulta, mutta eikä nyt ikinä tiedä, missä sitä oikeastaan parin vuoden päästä vaikka on.